päivää kaikille täältä korkealta. Moro! Morjesta! Sulla on taas täällä matkaeväät. Juu, pitää olla. Ei tänne uskalla selvää. Nyt täytyy ruveta tutkimaan oikeasti tota tästä tilannetta. Tässä on näköjään lautasantenni laitettu tänne katolle. No ei pelota, ei. Sitten tossa on näköjään jonkun operaattorin 4G-tukari. Tossa on jonkun operaattorin 4G-tukari. Tossa on 4G, tossa on luultavasti 3G tai jotain muuta vastaavaa kamaa. No ei pelota, ei. Mä luulen, toi muuten lähtee auki tosta. Mä luulen, että toi antenni tosta suunnataan eri suuntaan, eli tonne. Tonne noin. Mä en näe itse tästä kamerasta, mutta tonne jonnekin. Täältä on niinku näkösää kyllä ihan joka suuntaan ja tälleen. Ei tää mikään korkea ole, mutta tää on nyt tän alueen korkeimpia paikkoja, niin kuin näette, niin täällä nyt oikeasti kyllä tätä lääniä riittää. Nyt pitää ruveta, kuulkaas ihmiset, hommiin. Nyt ei ole aikaa tupettaa. Nyt ruvetaan tekemään antennihommia. Tässä tuli semmoinen homma, että yksi asukas haluaa ottaa kaukovastaanottona yhtä sun toista. Ja sille pitää nyt ruveta laittamaan antennia. Noihan on ihan rikki tuolla, missä tää huonossa kunnossa. Mutta joo, aletaan säätämään. Pitäkää itsestänne huolta. Huomatkaa, meillä on tällaiset valjaat. Mä haluun turvallisuutta itselleni, niin täällä on tällainen hormiturvamies. Hormiturvamies. Nyt meillä on niinku, näette sitten, näin. Nyt on turvallista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Morjes. Morjesta pöytään taas. Oltiin äsken tuolla katolla. Mä näytän teille. Tällainen paikka. On syytä olla valjaat kiinni. Ja niin meillä onkin. Mutta näissä tällaisissa mastoissa, missä joutuu käymään ihan tutustumismielessä, niin kun ei niihin virallisesti pääse, ja kun se ei ole laissa kriminalisoitua, niin tilanne on se, että niin, siinä on semmoinen homma, että sinne vaan on mentä. Joko tulee? Joo. Tulee tikkaa talas nyt sitten. Älä siihen, siinä on lampunvarsi. Siitä. Kiitos. Onko kiinni? Onki. Noin, meillä on nyt pikkaa täällä. Tälleen tää yhteispelillä, kuulkaas, tää homma hoituu. Vähän saattaa pätkiä, vaikka tää on huono yhteys. Joo. Nää olisi ihan kivoja, kun pääsis niinku työkseen. Just nimenomaan, mähän olen lakupiippu töissä, kuulkaas nyt. Nyt tuli valitettavasti lakupiipulle siihen kenkää. Kenkää, kun alat siellä narisemaan. Rai. No, mitä sulle kuuluu? Rai. Käyt sä usein kytää? Rai. Tää on eka kerta tässä talossa. Niin. Rai. Mee töihin. Joku kehtas huutaa, mee töihin, kun tässä tehdään töitä. No niin. Otat sä tee kaljaa. Joo. Se olikin tyhjä näköjään. Sitten lähdetään seuraavaa taloa tutkiskelemaan asiaa. No en mä palkkaa tästä saa, mutta työtähän tää on kuitenkin, kun aatellaan näin. Sellaista. Nyt tää meni taas vahingossa tälleen. Tää on tyhmä, kun tää ei osaa tätä kääntää. Nyt olisi tarkoitus täällä vähän katsella näitä juttuja. Tuolla on nyt suoraan antennin perässä toi meidän mittari. Putkari on katolla. No niin, nyt sitten katsotaan, että
Mitä täällä tapahtuu? Haloota. Onko mittari kiinni? On, sitä kolmosalueen antenne jos säätelet. Kääntelenkö? Joo, lähde kääntää. Siellä on ne kaksi hyppyrimäkeä näkyy. Käännä sinne suuntaan. Odota, missä täällä on hyppyrimäki? Siellä ne jossain oli. Jotainhan sä nyt siellä jo kääntelit. Joo, tuolla se pitäisi kääntää. Joo, ei tonne suuntaan, okei. Okay. Mm. Mitä sanoin? Käännä vaan. Joo. Nous. Käännä lisää. Samaa suuntaan. Juu. Nousi. Nyt täytyy laittaa jo vaimenninta tänne. Käännä vielä vaan. Joo. Tota. Vieläkö? Ihan kun se olisi lähtenyt tippuun. Käännä vaan vielä. Samaa suuntaa vai? Samaa suuntaa koko aika. Mä sanon kyllä sitten. Kyllä se nyt lähti tippumaan. Mennään takaisin päin sinne, missä oltiin. Siinä voisi olla ainakin niiden äskeisten koordinaattien mukaan, mutta... Käännä vielä joskus suuntaan. Joo. Lähti tippumaan takaisinpäiten. Joo. Takaisin sinne, nyt taas sen toiseen suuntaan, niin kuin, tai siis takaisinpäin, kun lähit kääntyy, niin me vielä vähän eteenpäin. Ihan kun se olisi lähtenyt tippumaan. Vedä siihen takaisin, niin katsotaan, jos se siitä saataisiin viritettyä sit tasot täällä kohdalle. Mitä nyt näyttää? Ihan hyvältä se näyttää tämä spektri tässä nyt. Oota, mä vedän ihan vähän tuonne suuntaan tuonne tehtaalle päin. Vaikuttiko? Ei silloin ollut vaikutusta. Antaa olla sen siinä. No 2, 3, 4. Mä kiritän tuon ruukin sen verran, että se pysyy tossa. Selvä, tehdään tälle. Näin tämä menee, kuulkaas yhdessä. Nyt tarkoitus oli se, että tämä johto menee nyt sinne katolle. Mä laitan sen tuohon vahvarin takaisin kiinni. Siihen on joku laittanutkin joskus vaimentimen. Mä mittaan tasot. Ja sit säädetään. Moi moi. Mitä? Ei mitään, sen verran tiedä, mikä on tota... Terve taas. Millä me nyt saadaan tää aseteltua tähän taas niin, että... Pistit sen sinne taakse. Onko sehän toimii? Tai joo. Olisiko se nyt siinä hyvin? Nytkö se näkyy? Nyt se näkyy. No niin. Rai. Raihommat jatkuu. Hei, nyt täytyy katsoa, mistä kohtaa mä tän tumppaan tän tikkaan. Mene töihin! Aika sunnuntaina aika harvahan töissä. Meihän ei tehdä töitä, ellei tuu kunnon bonuksia. Mä en tee töitä ollenkaan, ellei tuu S-bonusta. Mitä? Tikaroppuset tonne katolle. On varmasti hyvä. Sitten Soitat sä mulle taas? Kai se soittaa. Moi. Tässä on nyt hommia. Ei kun ajattelin, että ei tää rapuun kukaan. Ei. Antakaa meidän nyt tehdä. Hei, nyt ei pysty nyt keskustelemaan kuule sun kanssa, kun tässä on nyt sellainen homma, että mun tarvii kohta keskustella puhelimessa. Ei kuulla vielä. Tehdään tällainen antennihomma tänne, että teillä näkyy telkkarit kunnolla. Ai jaa. Juu. Joo. Sitä tässä nyt yritetään kuulla laittaa. Miten meni viikonloppu? Meni mukavasti. Näinpä. Hyvä. Joo, nyt rupesi tapahtua täälläkin jotain. Näin se menee. Hyvä. Kyllä tässä kuulet vielä viinaa keritään ottamaan se siitokki. Nonni. Hyvä. Jees, hei vaan. Mitä? Mitä?
Juu, soita mulle. Juu. Huono signaali jostain syystä. En tiedä mistä johtuu. Jotain hämärää on. Hirveä. Niin kuin näette, niin tämä on ihan kauhea. Missä tämä on tämä kamera tuossa? Niin, tässä on hirveä kallistuma. Ai ai. No niin, hyvää päivää. Tää tuntuu tuo takapeili yksi toi ylin tota noin, niin toi vitun homma. Se on paskan, ettei voi laittaa. Se kolmosalueen antenni. Kolmosalueen antenni, kun on rikki kanssa. Joo, täällä paskana kanssa on. Tää tuntuu se ylin keila, mikä on tossa se takaharama. No, täällä on ihan, lähde kääntää jonnekin suuntaan. Se voi olla, että tätä taloa me ei saada kuntoon. Menee huonoa suuntaan, toinen suunta. Lisää. Joo. Lisää. Joo. Lisää. Joo. Lisää. Joo, koko ajan kääntyy. Lisää. Nyt lähti heikkeneen, ota pari pätkää takaspäin. Se on siinä. Ei voida tehdä enempää. Se on nyt tää, mikä tää on. Ei tuu parempaa. Tää on eri suuntaan. Tää on mun tehtaan ja tuon vittu hyppyrymäkien väliin. No, mutta se on nyt siinä. Mittarin mukaan se on nyt siinä ja sillä siisti. Selvä. Pistä kiinni ja tuu tänne. Eiks moro. Ei me nyt kiinnitetä tollasiin juttuihin huomiota ollenkaan. Nyt meillä on tässä tää juttu. Mitä nyt tapahtui? Häh? Nyt tapahtui jotain kummallista. Mä en tiedä, mitä kummallista tapahtui. No nyt taas tulee. Ilmeisesti tää paino jotain nappulaa tässä. Nyt me tehdään semmonen homma, että me joudutaan laittaa tää nyt tähän näin. Te ette näe valitettavasti nyt tästä hommaa. Nyt te varmaan saatatte jopa nähdäkin. Tää on siis se johto, mikä menee tuonne katolle. Missäs meillä on tää on nyt tää vähän huonompi. Nyt mä saan tätä tästä, kun toi putkari loppui niin hyvin tuohon tiini. Noin. Ai vitsi. Se on nyt sit niin hyvin sinne kiinni. Et mä en saa. Ai niin, sit pitäis nyt ottaa se. En mä saa sitä auki. Tähän väliin me tehdään nyt sit sellanen homma, että otetaan tuolta noin. Tikkaa alas. Tuleeks tikkaat? Sä laitoit niin kireellistä F-liittiin, että en mä saa sitä auki. Joo. Niin joo. Kiitos. Näkee niin. Käyt sä useinkin täällä? Täytyisi melkein näillä keikoilla olla aina joku kuvaaja pelkästään. Se olisi kuitenkin ihan kivaa kuvatakin. Tässäkin on oikeasti muuten tuo tippumamatkaa, niin ei viittisi ihan kuitenkaan ihan tipahdella. Ja näin. Ei välttämättä joo. Putkari perusti antenniasennusfirman. Nyt mulla on 100 € tunti. Kiitos muuten siitä. Olkaa ystäväni. Siitähän menee veroon 35 pojoon, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun huntti jää käteen. Niin on. Ei me halvalla ruveta mitään tekemään. Ei vaan, kunhan nyt taas teitä huijasi. Kunhan nyt taas teitä vähän huijasi. Mistä me saatiin valmiita? Kato, se voi vähän päästä kanssa, se ei ole päästä. Noin menee noin antennit uusistut, että siellä nyt joku.
Se irti siitä. Sitten laitetaan tänne Pasi Viherran mittapisteeseen. Spektriä on saattori. Näin. Täällä on tasot lähtevät 2, 3, 4, 5, 65 dB-mikrovolttia. Nyt on aika. Täällä on aika lähellä totuutta, mutta tämä on aika valmiiksi, eli vahinko. 65, 2, 3, 4, 5, 6. Mun pitäisi nostaa tuolla ihmeelle, jos tämä näyttää sen kasvaa. Se olikin täysin. Siellä nyt sitten näkyy tai ei näy. Tää ei ole mikään. Se on nyt tuosta antennista toi homma kiinni. Tämähän ei sitten edusta mitä onkin on jotenkin poikki. Miksi täällä yhdistetään uudestaan? Miksi täällä taas tapahtui tällaista? Kuvaaja pitäisi olla. Juu. Näitä olisi kiva teille ihmiset näyttää näitä juttuja. Mutta mä nyt tämän parempaa tänne saa. Siellä on antennivaurio tuolla katolla, mutta on se nyt oikeassa suunnassa. Siinä näkyy tämä DNAn ekamuksi, näkyy tossa, seuraava muksi näkyy siinä ja kolmas näkyy tossa, ne on näköjään vierekkäin. Niin, täällä on kauhean monttu. Mä en tälle ei voi niinku mitään. Tätä ei tästä enää niinku paremmaksi muuteta. Vaikka tehtäisiin mitä, voin mä yrittää. Se ei muutu toi vaatu tosta miksikään. Ja sitten täällä säädössäkin on tuollainen ihmeellinen. Antaa nyt olla siinä. Tuolla on vaimennusta 30 dB, 40, 50, 60, 65. Mä luulen, että siellä nyt kuva näkyy. Enempää ei aleta ihmettelemään. Pääasia, että nämä kanavat täällä nyt sitten kumminkin näkyy. Se on olennainen juttu. Ja asiakkaat ovat tyytyväisiä. Sitten me jätetään tämä homma tähän näin ja toivottavasti kaikki on ihan ok. Ei muuta kuin kiitos seurasta ja hei hei. Päivää. Niin kuin näette, niin näette varmaan, niin ei nämä yhteisantennin hommat periaatteessa ole niin ihmeellisiä juttuja. Tossa se taas nähtiin, kun siellä on oikeasti siellä on käynyt virallinen yhteisantenniurakoitsija on laittanut sen homman silleen, että siellä ei esimerkiksi maksutelevisiot eivät äsken näkyneet. Nyt ne näkyvät. Ja siis mä sanoisin tänä päivänä, että vaikka en mä nyt oikeasti kyllä sitäkään aina mene allekirjoittamaan, mutta tämmöinen merkintä, jos on Digita Pro-asentaja, niin ne on käynyt jotain Digitan kursseja, ja ne niin kuin tietää vähän pintaa syvemmältä noista asioista. Niin näistä mä oon huomannut, että nämä jätkät yleensä hommansa hoitaa silleen, että signaalit on ok, ja kuva näkyy, ja tälleen. Mutta sitten jos ei ole näitä Digita Pro-asentajia, niin niitä voi niin kuin odottaa ihan mitä vaan. Tuolla on viimeksi kuulemma käynyt joku ukko laittamassa 650, oli laittanut laskua ja silti siellä ei kanavat niin kuin sen homman jälkeen näkynyt. Eli olisi pitänyt käydä suuntaamassa antenni, mitkä suunnattiin, ja sen jälkeen säätää tasot ja homma toimii. Tällaiset oli jätetty tekemättä. Ja tämä oli niin kuin virallinen antenniasentaja. Ja suuresti väittäisin näin, että ei ole Digita Pro-asentaja ollut asialla, koska ne ei olisi hyväksynyt, ne lyö mittarin kiinni, niin kuin minäkin teen, joskin vanhan mittarin, mutta katsotaan mittarista tulotasot, tulosignaalin laatu. Sen jälkeen me voidaan laittaa yksinkertaisesti tämä homma vahvariin, vahvarin mittapisteestä, mitä muuten tässä tapauksessa ei ollut. Mutta aion järjestää sinne sellaisen, aion laittaa sinne jonkun haarottimen, missä on läpimenovaimennus joku pikkunen 1,7 dB esimerkiksi ja haara 27 deppaa. Mä saan suoraan vahvistimen perään spektrin kiinni. Mä näen ihan tasan tarkkaan, mitä se vahvistin syöttää antenniverkkoon. Yksinkertaista. Erittäin yksinkertaista.
Ja tota, sit mä tiedän tasan tarkkaan, että homma toimii. Että tällainen tapaus tällä kertaa. Että en nyt halua hirveästi tota digitaa pönkittää, kun ne on mun mielestä kapitalistisia ohjelmansiirtäjiä, laskuttaavat Yleisradiolta veronmaksajilta ihan sika siirtomaksuja. Toisaalta ei ne ole tyhmiä, kun ne pyytää, vaan tyhmä on se, kuka maksaa. Eli Yle, MTV, Nelonen ja nämä muut on tyhmiä, kun ne maksaa. Mun mielestä ne pitäisi saada kilpaileva ohjelmansiirtoyhtiö pyörimään. Ja mun mielestä valtion ei olisi pitänyt edes myydä tuota tollaista jakeluverkkoa yhtään mihinkään. Nyt jos me olisi edelleen se jakeluverkko, niin se tahkoisi tulosta, jonkunnäköistä tulosta näiltä kaupallisilta kanavilta. Maikkarilta, Neloselta, SubTVltä, mitä näitä nyt näitä yhtiöitä on. Mutta ei kun myydään lypsävä lehmä vaan muualle ja sitten ostetaan kallista maitoa. Se on se tämä päivän meininki, mikä täällä oikeasti rallottaa. Niin siinä on se syy, miksi mä haluan niin kuin hirveästi niin kuin heille keikkoja järjestää, koska mun mielestä se on rahastusta. Tämä meni jo taas politiikan puolelle. Mutta sen mä sanon, että siellä on niin kuin teknisesti tyypit on erittäin korkeatasosta. Että jos niin kuin haluaa hyvää, niin on pakko ottaa Digita Pro-asentaja. Mutta sitten jos haluaa sellaista viidakkoasennusta, niin sitten ottaa sen sitten vaikka sitten jostain, mistä sitten ottaa. Tai sitten ottaa yhteyttä Pasi Viherahoon. Pasi Viheraho on myöskin viidakkoasentaja, mutta viidakkoasentaja, mikä tietää, mitä tehdään.